が増えないか知らない、大事かその時に見せる前にいるのと見られる。あとは、とりあえず、こちらが、Mutta sieltä kyllä voitte sitten päätellä mulle tämän ympäri. Sitten on otsaa ja suojautisaa. Joo, mä ojan tätä otsaa, joo. Niin, siinä mä. Pane sinne multa nyt peale, joo. Voitte nyt ajaa se sinne vahelle, ärteessä vahelle. Ei. Oi. No, on ympäristötetut väga hea. Vitsi, mikä suurella. Oh, stop. Joo, siinä on yksi.